музыку лабораториян айгах миян кантеле ансамблю, да тундия тут суоми лезет кандели хелстой таят ханна рюненен, да минна раскинен, варустетых ухтехизен концерту охелман. Музыку лаборатории пьетых канцен велезен кантеле гоу нимезен проектан хантузис. Катчума хлопу харьей токсей кеви миян той миттей, Райна Ругаев. Viime lauantaina käynnistetty kansainvälinen musiikillinen laboratorio osoitti, että erityisen mukavasti ovat lähteneet liikkeelle muusikkojen väliset kontaktit. Suomalaiset vieraat yhdessä taiteilijoidemme kanssa oppivat uusia soittotapoja sekä lauluja suomen kielellä. On erittäin tärkeää, että saimme kuulla ne suoraan suomalaisilta muusikoilta. Meille tällainen kokemus oli arvokasta. Laboratorion aikana muusikot ja taiteilijat alkavat tuntea toisiansa ja ovat hyvin sopeutuneet yhteistyöprojekteihin, soittavat yhdessä mielellään ja löytävät koko ajan uusia asioita kantelen musiikista. Aina on ihana tavata erilaisia muusikoita ja hienoja soittajia, että kyllä se semmoinen yhdessä tekeminen on mukavaa ja siitä saa myös voimaa ja energiaa. Me tehdään yhteistyötä, jaetaan kokemuksia ja ammattitaitoja, inspiroidutaan toinen toisistamme. Laboratoriossa tapahtuu se, että kanteleyhtiö tuo omaa ohjelmistoa ja tekemistä ja suomalaiset muusikot omaa ohjelmistoa ja tekemistä ja he yhdessä rakentavat jotakin uutta musiikkia ja uudenlaista tapaa esittää musiikkia. Meillä on vähän erilainen tapa tehdä musiikkia. Me olemme opetelleet ihan perinteisiä kappaleita, mutta sitten sellaista muuntelevaa ja improvisoivaa soittotapaa myös. Ja yhdessä sovittain ja kokeillen, että kaikki ei ole valmiina nuotilla. Meillä on aika paljon improvisaatiota ohjelmassa, sitä me ollaan tehty yhdessä. Tai noin mä tiedän, voinko mä sanoa aika paljon, mutta jonkun verran ainakin. Ja sitten meillä tulee myös ihan niin kuin valmiita sovituksia, joita me ollaan tuotu sit Suomesta. Ja sitten myös ihan kantele orkesterin ohjelmisto, johon me ollaan sitten hypätty mukaan, saatu heiltä oppia näitä uusia kappaleita. On ollut tosi mielenkiintoista päästä sukeltamaan heidän ohjelmistonsa myös. Kantele Go-hanke nimensä mukaisesti edistää kantele musiikkia, muusikkojen välistä yhteistyötä ja myöskin projektissa mukana olevien laitosten välistä yhteistyötä uusien rajan ylittävien aktiviteettien avulla. Hankkeen aikana edistetään koulutusta sekä Suomessa että Karjalan tasavallassa, konsertteja ja kiertueita. Petroskoilaiset ensimmäisenä tutustuivat Kantele Go-hankkeen konserttiohjelmaan. Vuorossa ovat Kontupohja ja Sortavala, sen jälkeen konserttikiertue vie taiteilijat Suomen puolelle. Joensuuhun, Ilomantsiin ja Lieksaan. Reino Rugaev, Arman Savic, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Petroskoista.